Lavakööri ja lasipoikaa. Supersankarit. Pelastavat maailman. Tuliko? Lavakööri saapuu kuvaan. Hänellä on viesti. Hän katsoo, lasipoika saapui. Pankki on ryssitty. Meidän pitää pelastaa se. Kädet ylös! Meidän pitää jatkaa matkaa. Ette saa minua kiinni. Boom! Armeija, hyökkäykseen! Hyökkäykseen! Olemme E-kertangissa hyökkäykseen! Boom! Olen parhaalla maailmassa. Heidät on päihitetty. Heidät on päihitetty. Vuoden päästä. Olemme ystäviä. Jee. Pankki on taas ihjää. Jipi. Lopputekstit. Perttu. Faisal Erik. Loppu. Tekijät. Perttu Vaisal.